erilaisessa muodossa lämpöenergiaksi menossa pienlämmittäjille klapeja. Kyllä näitä kotimaastakin löytyy, ei näitä tarvitse tuolta itärajan takaa tuoda ja sitten jää ne eurot sitten tänne kotimaahan kiertään, kun ei osteta sieltä ulkomaalta sitä energiaa. Niin tähän asti on aika paljon tullut tuosta itärajan takaa sitä. Klapia syntyy. Läheltä kaadetusta puusta. Paikallisella työvoimalla. Tehtyä lämpöenergiaa. Sahapinta voi olla sitten paitsi haketta, niin mistäkin voi tehdä.